Kiitoksia. Rokotustoiminnan järjestämiseen on viime aikoina liittynyt paljon kysymyksiä, osin johtuen siitä, että yksityisellä sektorilla on annettu myöskin kansallisen rokotusohjelman rokotteita, ja toinen ajankohtainen syy liittyy sitten influenssarokottamisen järjestämiseen, missä on kovin monenlaisia käytäntöjä eri kunnissa eri puolilla Suomea. Ja puhun nyt hieman näistä pelisäännöistä, miten rokotteita pitäisi ja eri yhteyksissä voi käyttää, ja muutaman sanan myöskin rokotusten kirjaamisesta. Suomessa annetaan rokotteita reilusti yli 2 miljoonaa annosta joka vuosi. Yksi oman kansallisen rokotusohjelman rokotteitakin lähes 2 miljoonaa annosta. Ja työjako valtakunnassa toimii niin, että sosiaali- ja terveysministeriö vastaa rokottamista koskevasta lainsäädännöstä, ja STM myöskin tekee esityksiä rokotusohjelman muutoksiin liittyen. STM päättää asetuksista, joihin heillä on päätösvalta, samoin myös budjettiasioista, ja viime kädessä vastaa rokotteiden hankintapäätöksistä. Terveyden ja hyvinvoinnin laitos toimii valtakunnallisena rokottamisen ja tartuntatautien torjunnan asiantuntijalaitoksena, ohjaa kansallisen rokotusohjelman toteuttamista ja myöskin seuraa rokotusten vaikutuksia, joka tarkoittaa sitä, että tähän kuuluu rokotuskattavuuden, rokotteiden tehon ja rokotteiden turvallisuusasioiden seuranta. THL myöskin vastaa lakisääteisesti rokotteiden jakelujärjestelmän toiminnasta. Kansallinen rokotusohjelma on, kuten jo sanoinkin, lakisääteinen. Se perustuu tartuntatautilakiin. Vanha laki on vuodelta 1986, ja niin kuin suurin osa varmasti tietää, uutta lakia on rakennettu nytten jo useamman vuoden ajan, ja toivottavasti uusi laki, joka hieman täsmentää, mutta ei mitenkään olennaisesti muuta näitä kansalliseen rokotusohjelmaan liittyviä asioita, niin tulisi voimaan lähiaikoina. Sosiaali- ja terveysministeriön asetuksessa määritetään hyvinkin yksityiskohtaisesti, kenellä on oikeus eri rokotteisiin ja missä ikäryhmässä mitäkin rokotetta käytetään. Tämä asetus myöskin ohjaa rokotteiden kirjaamiskäytäntöjä. Myöskin muussa lainsäädännössä on rokotteisiin liittyviä asioita aika runsaastikin, ja tässä on ehkä poiminta tästä muusta lainsäädännöstä. Eli olennaista on se, että asiakasmaksulain mukaan rokottaminen kuuluu kunnan maksuttomiin terveyspalveluihin. Eli kunta ei saa, kun järjestää kansallisen rokotusohjelman rokotteiden antamisen, ei saa periä tästä maksua. Eli annettiin rokotteet missä vaan, niin asiakkaalla täytyy olla mahdollisuus aina saada ne ilmaiseksi. Työnantajalla on velvoitteita työterveydenhuollon lainsäädäntöön liittyen, eli jos työtehtäviin kuuluu sellainen biologinen riski, yleensä tartuntamahdollisuus, jota voi torjua rokotteilla, ja työnantajalla on velvollisuus työterveyshuollon kautta järjestää näiden rokotteiden antaminen. Järjestäminen tarkoittaa myös rokotteiden hankkimista tässä yhteydessä. Tartuntatautiasetuksen mukaan rokotteita saa antaa vain lääkäri tai asianmukaisen koulutuksen saanut terveydenhuollon henkilö. Ja tätä on tulkittu, ja uudessa lainsäädännössä tullaan vielä täsmentämäänkin. Tämä tarkoittaa terveydenhoitajaa tai asianmukaisen koulutuksen saanutta sairaanhoitajaa, kätilöä tai sitten sairaanhoitajan pätevyyden omaavaa ensihoitajaa. Tämä siis tarkoittaa sitä, että normaaliolosuhteissa rokotuksia ei tulisi antaa muun henkilöstön, terveydenhuollon henkilöstön, eli esimerkiksi farmaseuttien tai lähihoitajien toimesta. Koulu- ja opiskelutoiminnassa
terveydenhuoltoa ja neuvolatyötä säätelee myöskin asetus. Ja tästä nyt poimintana ehkä enemmän se, että opiskeluterveydenhuoltoon kuuluu kansallisen rokotusohjelman rokotteiden antaminen. Kun nyt ajatellaan yksityisen sektorin rokotustoimintaa, niin ensinnäkin kannattaa muistaa, että kun puhutaan kansallisen rokotusohjelman kohderyhmistä ja rokotteista, niin tämä on aina kunnan vastuulla. Mutta moni kunta on viime vuosina ulkoistanut tai järjestänyt tätä terveydenhuoltoa moni eri tavoin ja myöskin rokottamisen voi järjestää myöskin niin, että kunta ei niitä rokotteita omana toimintanaan anna, vaan on tehnyt asiasta sopimuksen jonkun muun tahon kanssa, joka sitten tietyin pelisäännöin rokotustoimintaa toteuttaa. Tämähän ei välttämättä koske koko väestöä, vaan tämä voi olla esimerkiksi vaikkapa vanhuspalveluasioita tai tämä voi olla myöskin työikäisten työterveyshuollossa tapahtuvaa rokottamista, mutta tästä kohta vähän tarkemmin. Joka tapauksessa, jos joku toinen taho kunnan kanssa tehdyn sopimuksen pohjalta rokotuksia antaa, niin täytyy aina muistaa, että kunnalla on vastuu siitä, että rokotteita on saatavilla ja ne annetaan oikealle ryhmälle. Pyritään mahdollisimman korkeaan rokotuskattavuuteen. Ja se on tosiaan ilmaista, eli ei myöskään siitä rokotteen antamisesta tai vastaanottokäynnistä tai tiedonsiirrosta tai mistään peritä hintaa siltä rokotettavalta itseltään. Ja rokotusten kirjaamisesta täytyy myöskin huolehtia ja tästä myöhemmin vähän enemmän. THL jakaa kansallisen rokotusohjelman rokotteita kuntien ja kuntayhtymien tai sairaanhoitopiirien lääkejakelukeskuksiin. Ja mitä jakelua sieltä sitten tapahtuu eteenpäin niihin toimipisteisiin, joissa rokotetaan, niin tämä on sitten kunnan ja kuntayhtymän ja sen sairaanhoitopiirin vastuulla. Ja nyt sitten, jos on tehty sopimus siitä, että rokotetaan jossain toisessa toimipisteessä, niin kunnan täytyy tämä hyväksyä ja tästä mielellään pitäisi olla jonkunlainen mustaa valkoisella sopimus. Ja me hyvin mielellään THL:lle haluttaisiin tästä tieto. Eli kun me seuraamme kuitenkin, kuinka paljon rokotteita menee mihinkin lääkejakelukeskukseen ja jos sitten jonkun lääkejakelukeskuksen piirissä on sopimus, vaikkapa siitä, että rokotteita toimitetaan yksityisen sektorin tai jonkun muun toimijan pisteisiin, niin me mielellään tästä tiedon saisimme, koska meillä on tämä valtakunnallinen vastuu asiasta. Ja tämän vastuun myötä meillä on seurantavelvollisuus ja tämä tarkoittaa sitä, että jos jossakin alueella tuntuu, että rokotteiden kysyntä kasvaa odotettua suuremmaksi tai me kuulemme jotain kautta, että tähän liittyy mahdollisia ongelmia, niin me pyydämme sitten lääkejakelukeskukselta tai alueen kunnilta selvityksen, että käytetäänkö rokotteita kunnan oman toiminnan piirissä vai mahdollisesti ohjautuuko niitä jonnekin muulle sektorille. Nyt näitä esimerkkejä ja näistä ensimmäisenä työterveyshuolto. Ja kuten sanoin, niin ne rokotteet, joita annetaan työperäisten riskien vähentämiseksi, niin ne on työterveyshuollon itse hankittava ja työnantaja maksaa näihin liittyvät kustannukset. Esimerkkinä tästä ovat esimerkiksi hepatiittirokotteet, vesirokko, jos ajatellaan vaikka päiväkotityöntekijöitä tai lastenosastojen työntekijöitä, tai sitten jäykkäkohdistus kurkkumätä hinkujyskä, tehosterokote eli DTAP-rokote, jota annetaan ja suositellaan annettavaksi vaikkapa lasten osastojen henkilökunnalle hinkuyskä suoja-ajatuksella. Mutta tämä ei poissulje sitä, etteikö työterveyshuollossa voisi antaa myös kansallisen rokotusohjelman rokotteita. Onhan toki terveydenhuollon henkilöstölläkin oma työterveyshuolto. Ja koska
terveydenhuollon henkilöstö on oikeutettu influenssarokotuksiin osana kansallista rokotusohjelmaa. On aivan luonnollista, että tämä rokottaminen toteutetaan siellä työterveyshuollossa. Mutta, ja tämä on hyvin olennaista, niin tähän tarvitaan sopimus, järjestely sen asiakkaan kunnan kanssa. Eli koska tämä on pohjimmiltaan aina kunnan vastuulla olevaa toimintaa, kunnan täytyy hyväksyä se, että kuntalaisia rokotetaan siellä työterveyshuollon toimipisteessä kunnalle toimitetuilla rokotteilla. Varmaan järkevää olisi, että isot työterveyshuollon toimijat ottaisivat yhteyttä kuntiin ja tekisivät tästä ihan pidempiaikaisen sopimuksen, jossa tämä olisi kaikille osapuolille selvää ja myöskin rokotejakelu voitaisiin sitten sopia tämän käytännön mukaiseksi. Olettaisin, että yksityinen sektori ei anna rokotteita ilmaiseksi, mutta tämä sama periaate, eli asiakas ei maksa. Asiakkaan täytyy aina saada rokotteet ilmaiseksi, eli tässä yhteydessä tarvitaan sitten myöskin työnantajan suostumus tähän näin, eli työnantajan tulisi ymmärtää, että se sama influenssarokote, josta työnantaja maksaa työterveyshuollolle jotakin, on myös mahdollista järjestää toisin, eli kunnalla on viime kädessä myöskin järjestämisvelvollisuus tässä asiassa. Jos työnantaja päättää, että tämä on osa työterveyshuollon palveluita ja on siitä valmis maksamaan, niin tämä tietysti sopii myöskin erittäin hyvin. Influenssan lisäksi jäykkäkohdistus kurkkumätä, tehosterokotteet, aikuisillehan näitä rokotusohjelmassa suositellaan 10 vuoden välein. Nämä voi aivan hyvin antaa myöskin työterveyshuollon yhteydessä, mutta edelleenkin tästä tarvitaan sen kunnan suostumus ja sopimus, että ne on ok siellä työterveyshuollossa antaa. Muitakin riskiryhmärokotuksia, rokotusohjelmaan kuuluvia riskiryhmärokotuksia jonkun verran on, mutta nämä on aika harvinaisia työterveyshuollon rokotuksina, eli jos asiakas sattuu kuulumaan näiden ilmaisten hepatiitti B-rokotusten kohderyhmiin esimerkkinä, niin näitä toki voi edelleen kunnan kanssa sopien työterveyshuollossa antaa. Toinen esimerkki, opiskeluterveydenhuolto. Tämä on tältä osin aika yksiselitteinen asia. Tämä on opiskeluterveydenhuollon lakisääteinen velvoite. Ja oppilaitoksen sijaintikunnalla on velvoite tämä opiskeluterveydenhuolto järjestää. Ja useimmiten, jos ajatellaan keskiastetta, tämä tarkoittaa kunnan toimintaa. Jos tarkoitetaan yliopistoja ja korkeakouluja, niin yleensä toimijana on YTHS. Ja nykyään myös YTHS toimittaa tiedot rokotuksista avohilmotiedonsiirron kautta, eli tiedot päätyvät kansalliseen rokotusrekisteriin ja tältä osin tämä seurantajärjestelmäkin on aika hyvällä mallilla, eli tässä ei pitäisi olla mitään ongelmaa, eli nämä opiskeluterveydenhuollon rokotteet voidaan sieltä lääkejakelukeskuksesta yleensä ilman mitään ongelmaa toimittaa. Toinen asia, joka liittyy tähän ja on hieman ongelmallinen ja lainsäädännössä ehkä vähän puutteellisesti ajateltu, liittyy aikuisopiskelijoihin, jotka eivät välttämättä ole opiskeluterveydenhuollon palveluiden piirissä, mutta heillä voi olla esimerkiksi terveydenhuoltoalalla oikeus hepatiittirokotuksiin tai influenssarokotuksiin, mutta kun heillä ei ole sitä opiskeluterveydenhuollon palvelua, niin kysymys on, että mistä heidän rokotuksensa järjestetään. Tässä on kaksi vaihtoehtoa. Toinen on oppilaitoksen sijaintikunta, joka voi halutessaan nämä rokotteet antaa, ja tämä on se suositeltava käytäntö, mitä moni kunta tekeekin, koska kysymys on aika pienestä joukosta opiskelijoita. Jos jostain syystä oppilaitoksen sijaintikunta ei kuitenkaan suostu näitä rokotteita antamaan, niin viime kädessä on sitten oppilaan oma kotikunta on se, joka nämä rokotteet antaa. Tässä toivoisi, että löytyisi semmoista joustavuutta ja tuntuu hieman tarpeettomalta, että jos esimerkiksi
opiskelija opiskelee täällä Etelä-Suomessa, mutta on kotoisin pohjoisesta, niin hänen tarvitsisi lähteä sitä hepatiittirokotettaan hakemaan Rovaniemeltä tai Torniosta, että toivoisi, että se voisi siellä oppilaitoksen sijaintikunnassa joustavasti saada. Kolmas esimerkki, turvapaikanhakijat. Tässä kannattaa muistaa, että turvapaikkaa hakevilla alaikäisillä on oikeus kaikkiin samoihin terveyspalveluihin kuin Suomessa kotipaikkaoikeuden omaavat. Tämä tarkoittaa kansallisen rokotusohjelman rokotteita tarvittaessa nopeutetulla aikataululla tai räätälöiden niin, että rokotussuoja on mahdollisimman nopeasti mahdollisimman hyvä. Tämä tarkoittaa neuvola- ja kouluterveydenhuollon palveluita. THL ja hyvin laaja kansainvälinenkin asiantuntijasuositus ja Suomessa sosiaali- ja terveysministeriön linjaus on se, että aikuisille turvapaikanhakijoille pitäisi antaa jäykkäkouristuskurkkumätä tehoste, ellei sitä ole dokumentoidusti ihan äskettäin annettu. MPR-suoja pitää varmistaa joko niin, että on ymmärrys siitä, että henkilö on sairastanut tuhkarokon, tai sitten jos tämmöistä ymmärrystä tai tietoa rokotuksesta ei ole, niin rokotetaan. Ja poliosuoja tulee yleensä annettavaksi lähes kaikille sen takia, että turvapaikanhakijat majoittuvat ahtaasti vastaanottokeskuksissa ja yleensä samoissa tiloissa on henkilöitä, jotka ovat peräisin polioriskin maista, eli näistä olosuhteista johtuen niin poliosuojaus on yleensä aina aiheen. Tämän lisäksi on suositeltu influenssarokotetta nyt influenssakauden aikana, ja tässäkin perusteena on se, että vastaanottokeskuksissa epidemia leviää erittäin tehokkaasti, ja se tulee myös yhteiskunnalle kalliiksi, eli on halvempaa ja tehokkaampaa ja inhimillisempää rokottaa ja näin suojata ihmisiä. Rokotejakelun ja rokottamisen käytännön järjestelyiden kanssa oli viime syksyllä ja talven aikaa, jolloin turvapaikanhakijoita tuli erittäin paljon, niin kohtuullinen määrä erilaisia käytännön ongelmia. Nyt tilanne on tällä hetkellä jo aika rauhallinen ja hyvä, eli rokottaminen sujuu lähes kaikkialla hyvin ja valtaosa Suomeen tulleista turvapaikanhakijoista on jo ihan asianmukaisesti rokotettu. Tässä alkuvaihejärjestelyissä niin tarvitaan paljon yhteistyötä ja ymmärrystä ja auttamistahtoa, eli kunnalla on kuitenkin viime kädessä vastuu tartuntatautien torjunnasta omalla alueellaan ja toivoisin, että kunta voisi auttaa vastaanottokeskusta ja varmistaa, että tämä rokottaminen toimii ja sujuu mahdollisimman hyvin. Nyt mennään sitten tänne rokotteiden tilaamis- ja jakelupuoleen ja tosiaan oikeus tilata THL:ltä kansallisen rokotusohjelman rokotteita on niillä kunnan, kuntayhtymän tai sairaanhoitopiirin lääkekeskuksilla tai sairaala-apteekilla. Ja kun ne rokotteet saapuu sitten sinne lääkekeskukseen, niin se jakeluverkko siitä eteenpäin on sitten sen keskuksen ja alueen kuntien vastuulla. Ja nyt vastaanottokeskukset esimerkkinä, niin jos ja kun niissä tapahtuu rokotustoimintaa, niin tästä täytyy sopia paikallisesti, mikä on järkevin rokotteiden jakelureitti. Se on hyvä muistaa, että yksittäinen rokottaja jossakin toimipisteessä, oli se nyt sitten julkinen tai yksityinen, niin ei voi tilata rokotteita suoraan THL:stä. Eli sen täytyy tapahtua tämän hyvin toimivan ja olemassa olevan jakeluverkoston ja tilaussysteemin kautta. Ja sitten kun mennään ihan kokonaan sen kansallisen rokotusohjelman ulkopuolelle ja puhutaan muista rokotteista, joita voi olla matkailurokotteet tai henkilön terveydentilan tai harrastusten tai riskialueella asumisen tai minkä tahansa muun syyn takia annettavat rokotteet, niin tässä nyt ehkä muistutuksena lähinnä se, että rokotteet on reseptilääkkeitä. Rokottamiseen ja rokotteisiin voi liittyä harvinaisia haittavaikutuksia.
Eli aina pitää varmistaa, että siitä rokotteen antamisesta koituu enemmän hyötyä kuin haittaa. Ja ihan sama kuin muidenkin reseptilääkkeiden suhteen, niin perusperiaate ei ole se, että asiakkaalle kirjoitetaan resepti, jos hän haluaa, vaan lääkkeitä ja rokotteita annetaan todelliseen lääketieteelliseen tarpeeseen riskinarvion perusteella. Usein on vaikea määrittää, että kuinka suuri se tautiin sairastumisen riski on. Ja esimerkiksi nyt vaikka tämä puutiaisaivokuume on sellainen tauti, johon sairastumisen riski on niin suuri, että rokottaminen selvästi on niitä mahdollisia haittoja ja kustannuksia suurempaa, niin näin on kuitenkin aika pienellä maantieteellisellä alueella Suomessa. Ja se, että punkkeja esiintyy tai borrelioosia esiintyy, ei ole merkki siitä, että rokottaminen aivokuumetta vastaan olisi välttämättä aiheellista. Samoin matkailurokotteidenkin suhteen on usein vähän vaikea tietää, että kuinka suuri se riski on. Ja tähän kaikkeen Terveyden ja hyvinvoinnin laitos ja matkailijan terveysopas pyrkii antamaan työkaluja, joilla riskiä voi jonkun verran pyrkiä arvioimaan. Nyt mennään sitten rokotusten kirjaamisasioihin ja näissä tosiaan muistuttaisin, että tämä on edelleen tämä on lakisääteistä, mutta myöskin se on osa sitä rokottajan ammattitaitoa. Tiedetään, miten rokottaminen pitää kirjata ja pyritään varmistamaan, että tämä tieto annetuista rokotuksista päätyy oikeassa muodossa sitten potilastietojärjestelmiin ja kansallisen rokotusohjelman osalta myöskin siihen valtakunnalliseen rokotusrekisteriin. Lain mukaan kirjaaminen potilastietojärjestelmään on pakollista ja asiakkaalla on aina oikeus saada myöskin kirjallisena tämä tieto, eli vaikka on omaa kantaa ja muuta sähköistä mahdollisuutta, niin asiakkaan tulisi saada halutessaan myöskin tällainen pahvinen tai paperinen rokotuskortti, josta näkyy, että mitä on annettu. Ja potilastietojärjestelmästä nämä rokotustiedot siirtyy sitten toivottavasti eteenpäin. Eli meillä on potilastiedon arkisto, joka kansalaiselle päin avautuu Omakanta-palveluna, josta kukin voi tarkistaa annettuja rokotuksia. Mutta niin kuin me kaikki tiedämme, niin nämä vanhat paperilla olevat sairauskertomustiedothan ei automaattisesti mitenkään siirry sinne Omakanta-palveluun. Mutta sinne on mahdollisuus itse syöttää kyllä tietoja aiemmin annetuista rokotuksista. Eli tällä tavoin sitä voi valveutunut kansalainen käyttää tämmöisenä terveystiedon säilytyspaikkana ja rekisterinä, josta tietoja myöhemmin löytyy. Toisaalta potilastiedon arkiston kannan kautta terveydenhuollon toimijoilla on mahdollisuus nähdä henkilön tai potilaan sairauskertomustietoja. Rokotusrekisteri, joka on siis Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen ylläpitämä valtakunnallinen rekisteri, jonka lainsäädäntöpohja vahvenee nyt tartuntatautilain myötä, on se väline, jolla THL toteuttaa lakisääteistä velvollisuuttaan seurata rokotuskattavuutta ja rokotusten vaikutuksia. Tämä rokotusrekisteri on erittäin hyödyllinen työkalu myöskin rokottajille, kunnille, joilla on aivan uudenlainen mahdollisuus seurata rokotuskattavuutta ja sen vaihtelua eri ikäryhmissä tai eri syntymäkohorteissa ja eri rokotteilla. Se on myöskin olennaisen tärkeää, kun me tutkitaan mahdollisia rokotusten haittavaikutuksia ja rokotusohjelman vaikutusta tautitaakan vähenemiseen. Eli rokotukset kirjataan ja ne tulisi kirjata sähköisesti rakenteellisessa muodossa. Eli ei niin, että vapaa tekstikentässä on maininta rokotuksesta, vaan että se tieto on siellä sähköisesti poimittavissa ja eteenpäin siirrettävissä. Henkilötiedot, päivämäärä, annettu rokote, sen kauppanimi ja ennen kaikkea eränumero, koska erän numeron
avulla meillä on mahdollisuus yhdistää se tietty rokote-erä ja sairastuvuustiedot tai mahdolliset haittavaikutustapahtumat. Miten se rokote on pistetty tai annettu suun kautta ja kuka rokottaja on ollut. Tässä vain esimerkkinä yksi tällainen tietokenttä, johon rakenteellista rokotustietoa voidaan syöttää. Kirjaamiseen liittyy myös se, että tämä rokotustapahtumasta täytyy tulla kirjaus, joka yleensä tarkoittaa sitä, että se on käynti. Se voi olla käynti ilman rokotettavan fyysistä läsnäoloa, mutta se täytyy kirjata kuitenkin käynniksi. Ja tähän liittyy useita eri virhemahdollisuuksia, joita on THL ja kuntien yhteisissä rokotusneuvotteluissa käyty läpi. On huomattu, että jos rokotteita on annettu lääkärikäynnin yhteydessä, niin ne ei välttämättä ole sitten rokotuskäynneiksi kirjautuneet tai sitten avohilmoon tietojen siirrossa näitä lääkärikäyntejä ei ole otettu huomioon. On myös käynyt niin, että rokotuksia on kirjattu toimistotyönä tai avustavana toimintona, tai opiskelija on ne kirjannut sillä tavalla, että niitä ei ole sitten niitä tietoja poimiintunut. Nämä on sellaisia asioita, joita kannattaa käydä kunnissa tietojärjestelmän vastaavien ja rokottajien kanssa yhdessä läpi ja pyrkiä minimoimaan nämä erilaiset virheet ja toisaalta myöskin tiedon siirron katkokset. Ainahan kysymys ei toki ole virheestä, vaan yritetään parhaamme, mutta systeemi ja systeemin ongelmat estää sen, että tieto siirtyy hyvin eteenpäin. Jos sitten toimitaan paikassa, jossa ei ole sähköistä potilastietojärjestelmää tai rakenteellista kirjaamisvaihtoehtoa, niin silloin nämä tiedot pitäisi kirjata sinne kunnan järjestelmään, josta ne siirtyy kansalliseen rokotusrekisteriin. Eli voidaan kirjata asiakirjamerkintänä ilman asiakaskontaktia, jolloin siitä tulee käynti, jolloin tiedot lähtee siitä edelleenkin eteenpäin. Jos sitten ei ole tämmöistäkään kirjaamismahdollisuutta, niin voidaan toki kirjata sen rokotuspaikan sähköiseen potilastietojärjestelmään, mutta tällä hetkellä tilanne on se, että yksityisen sektorin toimijat eivät kaikki vielä ole avohilmojärjestelmässä mukana, ja näiden rokotustietojen siirtyminen rokotusrekisteriin ei tällä hetkellä vielä kaikilta osin toimi. Tässä toiveena toki on, että yksityiset toimijat tähänkin järjestelmään liittyisivät, ja toisaalta jos kunta tekee näitä sopimuksia eri tahojen kanssa, niin tekisi tai kilpailuttaisi sopimuksensa sillä tavoin, että tämä avohilmotiedon siirto olisi yksi niitä kriteereitä, joita edellytetään, jos kansallisen rokotusohjelman rokotteita annetaan. Koska tällä hetkellä, kun näin ei ole, niin on ajauduttu erilaisiin tilapäis- tai korvaaviin järjestelyihin, joista yksikään ei ole hirveän hyvä. Eli näitä rokotustietoja on lähetetty kunnille ja sanottu, että tallentakaahan te. Mutta että tästä koituu kohtuullinen taakka verrattuna siihen, että avohilmassa tiedot siirtyisivät suoraan. Ja toisaalta sitten yksi ratkaisumahdollisuus on se, että rokottajalla on jonkunlainen etäpääte, jonka kautta sitten tämä vaikkapa yksityinen taho on saanut mahdollisuuden kirjata ne suoraan sinne kunnan järjestelmään. Eli tässä on erilaisia ratkaisutapoja, mutta mikään näistä nyt ei tällä hetkellä vedä vertoja sille, että nämä tiedot siirtyy suoraan sieltä rokottajan tietojärjestelmästä avohilmoon. Tämä on myöskin olennaista, jos mä ajattelen sitä, että kunnalla on velvollisuus seurata, että kenelle ne rokotteet annetaan, niin kyllähän ne tiedot täytyy kunnalle ja rokotusrekisteriin jotenkin saada. Eli se vaihtoehto, että yksityinen taho rokottaa kansallisen rokotusohjelman rokotteita, mutta kunnalla ei tätä seuraamismahdollisuutta ole, eikä tiedot siirry
kansalliseen rokotusrekisteriin, niin ei voi pitää mitenkään hyvänä ratkaisuna. Ihan lopuksi vielä muistuttaisin, että THL:n rokottaminen verkkosivuilla löytyy erittäin paljon tietoa kansallisen rokotusohjelman rokotteiden käyttämiseen, rokotteiden tilaamiseen, kirjaamiseen liittyen, ja tässä on vielä pari suoraa linkkiä tuonne kirjaamisen käytäntöihin, ja sieltä pitäisi löytyä kyllä vastaus suurimpaan osaan kysymyksistä, mitä teillä mieleen tulee. Sitten vielä ihan toisesta asiasta, eli meillä oli tarkoitus tämän koulutuksen yhteydessä puhua hepatiitti B-rokottamisesta, koska valtakunnallinen asiantuntijaryhmä, joka pohti hepatiitti B-rokotusten kohderyhmiä, on tullut siihen tulokseen, että nykyisiä kohderyhmiä pitäisi jonkun verran laajentaa. Ja tämä työ on nyt ollut tässä meneillään jo jonkun aikaa. Ja on odotettu, että saataisiin lasten rokotuksiin soveltuvia rokoteannoksia riittävästi, jotta voidaan sitten nämä uudet kohderyhmät julkistaa. Mutta tässä matkan varrella me olemme myöskin huomanneet sen, että tämä vaatii varmasti ihan oman erillisen verkkokoulutuksen, joka me pyritään nyt tässä lähitulevaisuudessa järjestämään. Eli kuulette tarkemmin sitten näistä hepatiitti B-rokotusten kohderyhmistä ihan uudessa verkkokoulutuksessa hetken kuluttua, ja THL myöskin verkkotiedotteena tästä tiedottaa lähiviikkojen aikana.